tyttö tietää, että nurkan takana on patukkaa tarjolla. Patukkaa tarjolla. Game. Ja sitten siihen voisi lisätä, siihen mainokseen voisi lisätä vielä sen jälkeen, että kun se ensiksi näytetään sitä patukkaa, että se patukka näkyy nurkan takaa sillai, patukkaa tarjolla ja sitten näytetään saman tien naamaa, kuinka sitten tulee vielä, sitten heti sen jälkeen tulee vielä, ai et, on niin hyvä, ettei sanotuksi saa, niin kuin se Kismet-mainos, on niin hyvä, ettei sanotuksi saa, sitten näytetään vaan naamaa, kun se ensin näytetään patukkaa nurkan takana ja sitten näytetään naamaa, heti kuvataan naamaa, kuinka hyvää se on naama suklaassa ja kuinka hyvää on patukka. Ai. Näytetään luikauksen takana, tehdään sellainen hauska mainos. Ensiksi näytetään patukkaa ja sanotaan, että taitaa tyttö tietää, että nurkan takana on patukkaa tarjolla. Ja sitten näytetään naamaa, kun se on naama suklaassa ja sitten se hymyilee, on niin muikea ja sitten tulee, on niin hyvä, ettei sanotuksi saa. Niin.